Joo, no niin, tervepä terve kaikki. Morjes. Tässä Jami Kuparinen jamikupari.comista, kuten näkyy, niin ollaan Toni Valtosen kanssa jälleen kerran juttelemassa meidän vuosittainen päivittely käynnissä. Mitäs Toni kuuluu? Ihan hyvä, kiitos. Hymy huulilla. Joo, joo. Nyt on 4 vuotta vammoista ja rupeaa pikkuhiljaa äijä pysyä kasassa, niin mikäs tässä? Ihan jees, ihan jees. Siitä tuossa, me ollaan tätä nyt aika monta vuotta tehty ja viime vuosi oli siitä hienoa, että nyt saatiin äijä vihdoinkin kää. No joo, surullisen kuuluisa comeback. Et onneksi voitin, mutta toivottavasti ensi kerralla olen pikkasen paremmassa kunnossa. Missä kunnossa äijä tällä hetkellä on? No itse asiassa aika hyvä, että mä oon saanut vähän reilu parikymppiä painoa tippuun ja yritän tosiaan nyt toukokuulle tiputtaa 93. Että katsotaan, jos pääsee vielä painoihinkin. Ai toukokuulle tiputtaa? Joo. Mitäs? Joo, toukokuun 27. päivä pitäisi olla Katoraade-areenalla taas vähän matsia. Okei, onko mitään tarkempaa tietoa, mikä organisaatio, mikä vastustaja? NFC tekee comebackia, että NFC 2. Katoraade-areenalla pitäisi otella. Vastustaja on vielä epäselvä, mutta painoluokka on nyt näin niin kuin alustavasti sovittu alle 93, mutta toki sekin jätettiin vielä vähän sille auki, että jos löytyy parempi ukko raskaaseen sarjaan, niin sitten mä otan raskaassa, mutta on kumminkin tarkoitus päästä 93. Okei, no vittu toukokuun, ei tässä on enää, ei ole hirveän pitkä aika. No 10,5 viikkoa, melkein 11. Lähellä, mutta vielä liian pitkällä. No mutta helvetti, tämähän on tosi hyviä uutisia. On. Kiva päästä ottelemaan. On. Jos pääsee vielä sinne asti kasassa ja muuta, niin joo. Ja jos on sanoit, että painoluokka on otettu avoimeksi, eli vastustaja on vielä vähän. Joo, vastustaja on vielä vähän auki. Että katsotaan. Ei, siis on sellaisia ihan hyviä vaihtoehtoja tuossa, mutta katsotaan, että saadaanko niihin yhteyttä ja sitten vielä, että suostuuko ne tulee ja muuta. Että se on aina vaikeus tässä. No tosissaan näissä, mitä meidän juttelussa on ollut, niin on ollut aika vahvan teemana se, että on ollut paikat vähän rikki. Sanoit tuossa äsken, että hyvinvointi on hyvä, mutta paikat on kanssa hyvässä kunnossa. Joo, siis niin kuin sanotaan, että olkapää täysin kunnossa ja polvetkin on niin kuin yllättävän hyvässä kunnossa, että pystyy niin kuin mattopainiin ja pystypainiin ja on uskaltanut jopa potkia ja kaikkea, joo. En ole vielä ottanut mitään kovaa sparria ihan pelkästään sen takia, että olen nyt yrittänyt saada niinku vanhoja tekniikoita vähän niinku tehtyä läpi, että saa liikeradat ja kaikki muut niinku kuosia silleen, että saa vähän toistoa ja ei menisi heti rikki. Että kyllä mä kerkeen vielä sparrailla tässä ennen toukokuuta, että ei tästä mikään hengihätä ole. Että yrittänyt mahdollisimman rauhallisesti tehdä kevyttä tekniikkaa, että toistoa. Sitähän on mahtavia uutisia. Joo, on. Et vielä kun pysyisi kasassa tosiaan siihen toukokuun loppuun asti, niin se on se, ehkä se vaikein aina vanhalle miehelle. No, sanoit tuossa, että treenit on mennyt hyvin. Voitko vähän avata, että kenen kanssa nykyään treenailet ja missä päin? No siis mä oon käynyt aika paljon tuossa Combat Societylla, että mä oon käynyt siinä Oopan kanssa mattotekuun ja Killen kanssa pystypainiin ja sitten Saarisen poika on käynyt pitää mulle pistareita ja Lassi on käynyt pitää mulle pistareita ja Pakiksen kanssa ollaan tehty vähän pystytekniikkaa ja sitten Sonnin kanssa mä oon käynyt siinä Tarmolla sparraamassa ja eikä mun tuu ihan just tähän hetkeen mieleen, että olisiko ketään muuta tossa nyt tällä hetkellä ollut, mutta joo, sitten käynyt tossa Powerfitillä muutama kerran viikossa puntilla. Laaja niin kuin joo, mutta siis, suurimmassa osassa mä oon kumminkin käynyt tuossa Combatilla, että kun te on antanut mulle avaimet siihen, niin helppo käydä tästä ajaa se 7 minuuttia siihen, niin helppo käydä siinä, että saa käydä rauhassa räpiköimässä. Ja tuttujen kaverit. Joo. Tei ei mielellään. Oon mä käynyt niin samoimmissa kerran edes muutaman kerran, mutta sitten mä olen heti ihan rikki, niin ei pysty. Liian vaarallista, liian nuoria miehiä. Mutta sehän on mun mielestä niin fiksua. Treenata semmoista kokeilla, että sä tunnet ja tiedät hyvin, niin se niin kuin riski siitä, että käy mitään, on aika, ainakin paljon pienempi. On tietenkin. Että aina se on muutenkin paljon kivempi tai treenata kavereiden kanssa, että ei ole mitään
20 pari samaa aikaa siitä tatamilaiset, jotka tulee sieltä sivusta jalkojen päälle ja jalat poikki kiintänsä näkemiin, niin nyt se, että me käydään tosiaan, että meitä on 2 tai 3 jatkaa ja sitten keskitytään siihen mun tekemiseen, että opetetaan vähän niin kuin mua tekee niitä vanhoja tekniikoita, kun mä en nyt välttämättä mitään uusia tarvii, että oppisi ne vanhat, mitä on joskus osannut, niin niihin just se niin kuin toisto, että ne rupeaa taas niin jollain tavalla luonnistua, että ei tarvitse tehdä edelleenkään mitään hyppyjujia tai mitään triangeleita. No tosissaan mainitsit tuossa, että matsi siellä NFC:ssä on, sait NFC ykkösottelemassa, nyt kakkosessa tässä on tapahtunut vähän muutoksia organisaation sisällä, niin minkälaiset fiilikset sulla on tästä tulevasta tapahtumasta? No siis sanotaan, että odotan todella, todella innolla, että kaikki mitä on kuullut, että eilenkin olin palaveris yli 4 tuntia, että kaikki tosiaan mitä on kuullut, niin kuulostaa todella hienolta, että toivottavasti kaikki toteutuu ja kaikki saadaan klousattua ja sitten saadaan vielä mulle järkevä vastustaja ja mä voitan sen ja sitten syksyllä tai talvella uudestaan, että katsotaan. Okei, niin että nyt on jo katsottu silleen, että tänä vuonna olisi useampi. Joo, siis kyllä niin pitäisi olla tänä vuonna ainakin 2 iltaa ja ensi vuonna varmaan sitten enemmänkin. Ja saat sut nähdä niissä, jos sulla ei sua. Joo, siis ainakin näissä tämän vuoden illoissa täällä jo. Että sitten pitää katsoa, että mitä tässä on ollut vähän puhetta tuonne Puolan suuntaan yhteen jos toiseenkin organisaatioon, mutta niitä sitten katsotaan sen jälkeen, kun saadaan aika muutama voitto alle, että mitä äijän paikat kestää ja että jos pääsis sinnekin sitten. Kummas niin lähtökohtaisesti mieluummin, Suomessa vai ulkomailla tai Puolassa? Mun mielestä se on omalla tavallaan aina ihan kiva otella Suomessa, että kaikki voidaan hoitaa suomeksi niin kuin nämä kielisysteemit ja sitten pystyy kumminkin jollain tavalla vähän vaikuttaa siihen, että ketä vastaan otellaan ja muutenkin, että tulee kavereet katsoa, että se, että jos mä menen Puolaan, niin sitten siellä on se ehkä 3-10 kaveri kännis pyörimässä ja kannustamassa, kun sitten taas niin kuin se, että jos mä ottelen Turussa, niin siellä saattaa olla 100, parikin 100 sitten tietenkin, jos saisi Helsingissä otella, niin sitten siellä olisi sit vielä taas huomattavasti enemmän, mutta niillä on nyt hyvä diili sen Katoraadin areenan kanssa, niin nyt otellaan ainakin tämä vuosi, varmaan ensi vuosi otellaan siellä. Että ei mua niinku haittaa, että otellaanko Turussa vai Helsingissä. Et jos täällä ei saada samanlaisia diilejä kuin siellä, niin paljon parempihan se on siellä otella sitten. Täällä on kumminkin Helsingissä on aika vähissä noin hyvät paikat. Joo, se on kyllä totta, että Kisis taitaa olla yksi niistä. Joo, Kisis on yksi niinku parhaimmista paikoista, mutta ei sinnekään se, että loppumetreillä mä hukkuu joku 2500. Että jos homma rupeaa menee isoksi, niin se 2500 ei ole sitten niin hirveän iso, mutta sitten taas sit seuraava hyppy onkin sitten just joku niinku Helsingin ja hallitaan Hartwall Arena, niin ne rupeaa olemaan sitten jo vähän liian iso, että sellaisista ei kannata vielä niinku todellakaan. Suomessa kuvitellaan, että meinataan vapaattelu järjestää, että Hartwall olisi täynnä, että siinä voi joku hetki mennä, ellei se kolmikirjaaminen yhdistelmä ole tuossa. Niin kyllä. Eikä sekään sitten palvele ketään, että puolet hallista on vedetty mustilla kanoilla ja muuta. Niin no tosissaan NFC 2 tulossa, NFC 1 on takana. Mitkä sun mietteet siitä? Voitto sieltä tuli. No siis sanotaan, että mä oon nyt kattonut sen matsi joku 15-20 kertaa. Siis olihan se, siis siinä oli paljon hyviä juttuja. Siis olin toki lihava ja vammanen ja en ollut reenannut ja silleen, mutta se, että olin lihava ja vammanen ja vanha mies ja jaksoi 15 minuuttia kumminkin pitää käsi ylhäällä ja lyödä ja painia sen mitä pystyin, niin joo, olihan se niinku todella hieno niin kuin kokemuksena taas. Joo, se on aina kiva tehdä comeback tuollaisen pitkän tauon jälkeen. En kyllä uskaltanut vielä potkia, mutta nyt on uskaltanut onneksi sitäkin jo tehdä. Sehän oli siitä hieno ilta mun mielestä, että siellä oikeakin ehkä se paikka, missä järjestettiin, oli vähän mielenhassu, mutta siellä oli tosi hyvin yleisöä, ja ne yleisö, mikä sitten siellä tuossa oli, niin piti ääntää. Joo. Se tunnelma oli. Joo, siis siinä mielessä siis tapahtumapaikka oli vähän, siis mullehän se nyt loppujen lopuksi ihan se ja sama, että missä se
häkki on sit korkea tila ja tolleen, niin siellä oli ihan hyvin happeja, ei niinku ottelijalle ollut mitään väliä. Sitten me saatiin vielä niinku lämmitellä siellä Aven salilla, niin mun mielestä kaikki oli niinku meille ihan loistavasti, mutta sitten taas tietenkin se, että niinku, ei se nyt varmaan katsojille ollut mikään niinku ehkä kaikista paras paikka, että kun se oli sellainen niinku tasainen, että vähän, että mistä sieltä näkee, ja sitten sieltä ylävipistäkin silleen, että ne, ketkä oli eturivistä, ne näki ja muut ei nähnyt, niin siinä oli niinku se, että ei ehkä paras mahdollinen niinku paikkana järjestää, mutta siis niinku ottelijalle se nyt oli ihan loistavaa, että häkki oli hyvä ja oli ilmaa ja hyvät lämmittelytilat ja kaikki, niin siis ei voi ainakaan niinku itse sanoa, että olisi ollut niinku muuten huono, ja kaikki mun mielestä, mitä mulla on niinku sanottavaa, niin kaikki oli hoidettu niinku hyvin, että mulla ei tullut missään vaiheessa mitään, niinku, että olisi ollut jotenkin, että olisi ollut jotain epäselvää, niinku, että koko ajan onneksi niinku oltiin perillä, että miten homma menee. Että toki tietenkin aina on parannettava varaa, mutta siis kaikki oli mun mielestä ihan positiivista. Ja kuitenkin ensimmäinen tapahtuma näille järjestäjille silloin, niin ihan oletettavaa, että sieltä löytyy aina sitten jotain pientä seuraavaa kertaa varten. Ja se oli comeback. Mm-hmm. Siinä oli ollut vähän taukoa, niin tuntui kuitenkin häkissä ihan hyvältä. Joo, siis siihen nähden, että tosiaan jalat oli siinä kunnossa, että ne ei taitu ja ei pysty kyykkää, ja vasen käsi oli siinä kunnossa, että mä sain käsipainolla tehty kolmosen, mutta niin kuin ihan jees. Siis sanotaan, että jos niin vammaisen pystyy ottelemaan, niin ottelin. Mutta nyt on onneksi siinä mielessä hyvä, että nyt on niin kuin sanotaan, että 100 kertaa ainakin paremmassa kunnossa kuin silloin, ja sitten tässä on vielä tosiaan niin kuin melkein 11 viikkoa, että tässä niin kuin oikeasti voi olla kuosissa. Niin kuin, että nyt jo tuntuu tosi hyvältä, että on pystynyt reenaamaan sellaista 8 reeniä viikossa, pysyy niin kuin kasas ja tuntuu niin kuin hyvältä niin kuin joka osa-alue, että ei ole mitään sellaista, että, niin kuin, että joku tuntuisi jotenkin huonolta. Tietenkin alkuun vähän se matto oli nyt taas mitä oli, että kun ei sitä tosiaan tehnyt ollenkaan, niin sanotaan, että nyt se rupeaa sekin tuntua niin kuin jollain tavalla järkevältä, että en ole edelleenkään mikään jujutsu-velho, enkä varmaan tuolle ennen eläkepäiviä, mutta kaikki tuntuu ihan hyvältä. No se on hyvä kuulla, ja tosissaan toukokuussa sitten se ottelu tulossa. Meillä on tuossa näitä tehty, tämä on ymmärtääkseni ja muistaakseni viides kerta. Viides kerta, kun jutellaan tälleen sun kanssa, ja paljon on ehtinyt viides vuodessa tapahtuu. Molempien omalta osalta, mutta myöskin jos mietitään ihan niin vapaa-ottelua, niin mitä se silloin 2012 oli niin kuin nousemassa, oli semmoista merkkejä ilmassa, että tästä tulos jotain. Nythän vapaa-ottelu on niin kuin aika hyväksyttyä jo yleisesti, ja on, ottelijat on jo TV:ssä ja on reality-sarjaa ja sitä sun tätä, niin ollaanko me nyt saavutettu se niin kuin se katto tässä vapaa-ottelujutussa, vai onko vielä, mitä sä näet? Sä oot kuitenkin pitkä linja. No siis sanotaan, että paljonhan on menty eteenpäin, ja maku tietenkin omalla osallaan on saanut niinku tosi paljon näkyvyyttä niinku just reality-hässäköissä ja kaikissa muissa, mutta siis sanotaan, että se yleinen hyväksyntä on vielä vähän niinku kiikun kaaku, ja sit niin kauan kun tässä ei pyöri niinku kunnolla fyrkka, niin ei olla toivottavasti ainakaan vielä siellä niinku aallo huipulla, että kyllä mä toivon, että tässä hommassa niinku rupeaa jonain päivänä pyörii ihan oikeasti niinku rahakin, että mielellään sekä promoottoreille että ihan ottelijoillekin asti, että et joo, näkyvyyttä on paljon, mutta toivottavasti näkyvyyttä saadaan vielä todella paljon niinku lisää, että amatöörihommathan on mennyt eteenpäin niinku tosi paljon, että on kisoja ja on EM ja MM ja maajoukko, että lähetetään joka paikkaan, ja sitten saadaan valtion tukia ja kaikkea muuta, niin se on mennyt tosi paljon niin kuin eteenpäin, mutta siis sitten edelleen se, että ammattilaisilloissa niin toivottavasti jossain vaiheessa jengi kumminkin niin kuin nykypäivänä joutuu eka tekemään amatööriuran ennen kuin ne saa sen ammattilaistatuksen, ja sitten jos niin kuin ottelupalkkiot on niin kuin muutamia satasia tai tuhansia, niin kauan ennen kuin puhutaan niin kuin siis silleen, että
että sä voit niinku oikeasti elää sillä, niin, tota, niin mä toivon, että sekin päivä nähdään, että niinku, että Euroopassa tai Suomessa päästäisiin siihen, niin kuin, että sä voit elää vapaa-ottelulla, eikä se ole silleen, niin kuin, että ainut, milloin sä voit elää vapaa-ottelulla, on se, että sä pääst UFC:hen. Se ei nyt kuitenkaan sit pitkälle kannata lohduta se, että nykyään teistä puhutaan urheilijana eikä vapaa-ottelijana. Tai puhutaan myös vapaa-ottelijana, tarkoittaa, että se on nykyään urheilu. Eikä joo, siis no siinä mielessä tietenkin, että ei niin kuin joka paikassa kukkahattutädit kirjoittele sitä, että vittu, että taas sitä väkivaltaa on jossain, että siinä mielessä ne ymmärtää jo toki sen, että puhutaan niinku urheilusta, eikä todellakaan mistään tappeluhommista tai tappelu, mutta siis niinku, että ei ole sellaista niinku mitään väkivaltaa, vaan nimenomaan urheilu. Niin, just niin, ja mun mielestä se on hienoa, että myöskin keltainen lehdistö on siihen herännyt, että ne on niin sensaatiohakusta uutisointia siinä, niin se on niinku ehkä se yksi isoimmista tepeistä, mitä mun mielestä tässä 5 vuoden aikana on tapahtunut. Että on, ja siis sitä, Antonit ja muutkin on niinku päässyt se, että tulee ISTV tai joku muu tulee niinku tekemään jotain haastatteluita ja sitten niinku päästään radioihin antaa ennen iltoja jotain keskustelua sun muuta, että sitä niinku suurempikin yleisö niinku jollain tavalla kuulee, kun suurempi yleisö ei kumminkaan niinku lue mitään niinku vapaa-ottelufoorumeita ainakaan hirveän paljon. Niin, ehkä, niin just niin, että ei pakkikselle vieraille ihan hirveästi. Niin, että kun nekin on nykypäivänä tuntuu, että kaikki menee yksi kerrallaan kiinni, että tosiaan, että mikä on enää, niin on kohta pakkikselle. Niin. Ja sielläkin on välillä se kamppailuosion keskustelutaso on vähän mitä on, ja sitten kun siellä ei niinku keskustella mistään musta kuin UFC:stä, jotenkin tuntuu, että jengi ei kiinnosta kuin UFC, joka on mun mielestä niinku sit taas tosi väärin, koska niinku se, että jos teitä ei kiinnosta suomalainen niinku tää perusvapaa-ottelu, niin yksi se UFC ei tuu ikinä Suomeen, ja kaksi täältä ei ikinä kukaan mene mihinkään UFC, ihan just sen takia, että jos ei niinku perustallaji kiinnosta niinku suomalainen vapaa-ottelu, niin se on vähän niin kuin sitten, että ei niitä kiinnosta tulla tänne ja täältä ei pääse kukaan sinne. Niin, ja se nyt on mun mielestä sitten se, nyt kun tässä on aika paljon ehditty saavuttaa, niin kuitenkin se on niin kuin se seuraava mun mielestä ongelma, mikä pitäisi saada ratkaistua, se, että EuroFC:stä nyt yritti sivistää, meillä oli vähän jos jonkinlaista mainosta joka paikassa, yritettiin näyttää, että mitä se vapari on, mutta just se, että miten me saadaan, nyt on niin kuin ehkä siinä tilanteessa, että se, niin kuin se aina saadaan paikalle se, niin kuin ne lajiniilot ja, ja niin poispäin. Mutta nyt meidän pitäisi just, miten me saadaan niin kuin lassattu sieltä se Matti ja Maija, ketkä siellä sohvaa katsoo lätkää ja hiihtoa ja on niin kuin silleen penkkiurheilijoita, mutta ei kuitenkaan itse harrasta, niin millä ne kaverit ja mammat saadaan niin kuin sit innostumaan ja tulee sinne yleisöön. Se on niin kuin siinä on ehkä niin kuin vielä niin kuin todella paljon haastetta, että niinku, että miten ne saadaan, että jos ei niinku yhtään kiinnosta mikään niinku kamppailu-urheilu. Toki siis niinku nyrkkeilyssäkin jengi menee katsoa Eevaa ja Roppea ja Tatlia ja suuri osa niistä, yksi ei taju nyrkkeilystä yhtään mitään ja kaksi ei tykkää ihmisten päählyämistä, mutta silti ne niinku on henkilöinä niin hienosti joko brändätty tai muuten vaan silleen, niinku, että ihmiset haluaa nähdä sen illan. Tai sitten se koko konsepti on brändätty niin hyvin, että firmat tulee katsoa sitä, että siinä on niin kuin jotain sellaista. Että jotenkin silleen pitäisi niin kuin Suomen vapaa-ottelukin saada, että joko myyviä persoonia tai sitten jollain tavalla se koko konsepti niin hyväksi, että sinne saadaan. No, ehkä helpompi saada just niin kuin firmoja ja jotain pikkujouluja tai jotain muuta haista paskajuhlapäiviä niin kuin viettämään sinne, kuin se, että sä saat tosiaan sen, että joku pariskunta Esa ja Maija lähtee himasta, että mennäänpä nyt katsoa vapaa-otteluun, niin sanotaan, että sitä saat odottaa. Että vaikka olisi TV-mainokset kuinka hienoja tai radiomainokset kuinka hienoja, niin se, että niin kuin, että saat tavallisen ihmisen, ketä ei ole ikinä, sitä ei ole ikinä lyöty tai se ei ole ikinä käynyt edes katsoa mitään kamppailu-urheilua, niin vähän hiinä, että lähteekö ne nyt niinku oikeasti ikinä katsoa vapaa-ottelua. Ellei sitten niinku joku firma pakota, että nyt on niinku tällainen, että sä oot vittu ilmaiset juomat ja ruoan, niin sittenhän siellä on taas
niin, lapaset pystyisi perinteiseen suomalaiseen tyyliin, että joo, päästään niin kuin ilmoitteeksi vetämään, niin sitten ne tulee katsoa. No toi mun mielestä on avain just siinä, mitä sä tuossa sanoit, että niin kuin Robbe ja Eeva ja Tatli on semmosia, ne on niin hyvin brändätty ja ne on hyvin niin kuin ihmisten mielessä, että okei, niiden tarina tiedetään suht hyvin joka kodissa, no ei nyt ihan joka kodissa, mutta tiedätkö, niin tunnetaan, että okei, tämä on käynyt sitä läpi elämässä, tämä on tehnyt sitä, voittanut sitä ja merityt on tämä. Ja riittää oikeastaan, kun se nimeen sanoo, niin on silleen, että okei, se ottelee tuossa tuona viikonloppuun, että fuck it, mennään sitä katsomaan. Niin mun mielestä se on niinku se avain nyt tässä, että jollain tavalla pitäisi niinku saada ottelijoista luotua semmoisia niinku brändi kautta hahmoja. Että jos, mun mielestä Makvan ja Teemu on jo jossain määrin sen, että niinku jengi on heidän kaupungeissaan. Pitää heitä semmoista. Joo, mutta sitten taas siinä on se, että kun Makvani ja Teemu ei ole ottelemassa täällä, niin, ellei UFC tule tänne. Et se on eri homma, että jos niistä jompikumpi potkittaisi pois ja sitten ne ottelisi taas täällä, niin on sitten taas niinku iso kysymysmerkille, että kiinnostaako ketään mennä katsomaan niitä niinku henkilönä, että kiinnostaako ketään mennä katsomaan niiden matsia, että kun se on UFC:stä potkittu ottelija, että niinku myykö se vieläkään se henkilö. Mä epäilen, että McMahon varmasti on saanut niin paljon sitä niin kuin TV-julkisuutta sun muuta, että varmasti sitä tultaisi katsoa, mutta toki toivon, että kumpikaan niistä ei potkita pois UFC:stä, vaan nimenomaan, että sinne pääsisi lisää suomalaisia silleen, että me joskus tänne oikeasti saataisiin se UFC, että jos siellä on niin kuin jossain vaiheessa 10 suomalaista ja pystytään järjestämään Suomessa ilta, missä on niin kuin vaikka 5 suomalaista ottelijaa, niin todennäköisyys on, että mökki on myyty niin kuin he muutamassa tunnissa loppuun. Et se on edelleen se ikävä vaan, että suurta yleisöä kiinnostaa NHL ja Formula 1 ja UFC, että se on vaan niin kuin se, että ne on aina ne huippusarjat, mikä niin kuin kiinnostaa. Toki maailmassa on tosi paljon muitakin hyviä promootioita, että mulle se UFC ei ole edes niin kuin se niinku ykkönen, siis silleen niinku, että sanotaan, että vähiten mä katson nykypäivän UFC, että kyllä mä katson melkein niinku kaikkea vapaaottelua muuta kuin UFC, että toki katson jotain matsia, että nyt katsoin Huntti vastaan Overeemme, että se oli ihan hyvä. Ihan hyvä, joo. Niin. Mutta sehän on ollut hieno nähdä tuossa just, sekin on mun mielestä tässä kehittynyt vuosien aikana se, että yhdessä vaiheessa se oli nimenomaan se, että aina jos sä kysyt joltain, että mikä se tavoittaa UFC, mä haluan UFC, mä teen tätä, että mä pääsen UFC. Nykyään on nähty Tauruja ja Crusanderia ja Silanderia ja Jamba ja muita, ketkä on sitten tajunnut, että fuck it, tässä on muitakin isoja organisaatioita, on lähtenyt sinne Venäjälle, on lähtenyt sinne Aasiaan, ottaa niinku sen, että se UFC tulee, jos se tulee vastaan häntä. Niin, mutta ja se on muutakin siis silleen, että ainahan se on niinku hieno lähteä isoihin tapahtumiin ihan sama, niin kuin mihin sä meet. Ja todennäköisesti saat sieltä huomattavasti enemmän rahaa kuin täältä. Niin se, että niinku, et joo, ja sitten niinku, et se, että jos sä ottelet täällä, niin todennäköisesti, että sä ikinä pääset UFC:hen, niin on todella pieni. Mutta se, että jos sä niinku ottelet Puolassa isoissa illoissa, Venäjällä isoissa illoissa, Japanissa isoissa illoissa, niin todennäköisesti, että sä pääset UFC:hen, niin on todella paljon suurempi. Mutta sitten on vielä se, että haluat sinne UFC:hen, että sitten sä joudut allekirjoittaa itse Reebok-diiliin ja sun sponsit on 500 € ja sit niinku, et se, että jos sä ottelet Raisinissa tai KSV:ssä tai jossain muussa, niin sit niinku voi olla, että sun sponssitulot on, puhutaan ihan eri summista ja sit niinku ottelupalkkiotkin voi olla niinku jonkun näköisiä. Niin, just niin. Et niinku, et UFC:ssä pääset sinne sillä perus ottelusopimuksen, se on joku 6+6, vaikka se nykyään 8+8, riippuen tietenkin, että sä voitat sen matsin, mutta se, että se on se joku 8000 ala, miinusverot, miinusvalmentajat, miinusmanagerit, miinus kaikki muut, mitä siinä nyt on, ja sit sä riippuen 500. Niin loppumetreillä se on niin se, että pääset UFC:hen ottelemaan ja saat kuokkaa ja saat 3 000. Niin se ei niinku, kun sit taas, että voi olla, että päästiin johonkin Raisiin, niin siellä oli ainakin silloin vanhaa hyvää aikaa, niin kuin Pride-aikaa, niin siellä oli parikymppiä ennen matsia ja matsin jälkeen toinen parikymppiä sillä, että se pystyy aina valmistautumaan. Niin. Että siellä niin pyörii kumminkin Japanissa ja Puolassa pyörii oikeasti niin kuin isot rahat, jos sä oot niin kuin sellainen ottelija, että sut oikeasti halutaan sinne. Niinpä, jotenkin musta tuntuu, että niissä niin kuin justiinsa Puolassa ja Japanissa Puolassa ehkä vielä enemmän se, että
Okei, voitto on tietysti aina voitto, mutta se, että siellä niinku arvostetaan sitä, että se suottelu on semmoinen viihdyttävä, niin siellä niinku, ehkä UFC:ssä tuntuu olevan vähän liiankin semmoinen niinku, tiedätkö, menestyspohjainen se ajattelutapa, että okei, jos sä siellä häviit, hyvällä tuurissa on toisen matsi, jos sen hävit, niin sit se on terve. Mutta jos sä tommoista... No jotenkin tuntuu, että UFC:ssä on enemmän nykyään keskitytty siihen, että kuka puhuu pahiten tai parhaiten paskaa, niin se pääsee niinku pisimmälle. Että sit kun siellä on niitä hiljaisia hyviä jätkiä, niin jos niille tulee yksikin vahinkotappio, vaikka niillä olisi saatana 10 voittoa alla, niin ne potkitaan vaan vittuun. Niin sehän on niin. Yksi iso asia, mikä tuossa on tapahtunut viiden vuoden aikana. Se on niinku mun mielestä jotenkin tosi surullista, että kun siellä pitäisi olla kumminkin ne urheilulliset asiat esillä tai edellä mennä sillä, että kuka on niinku paras ottelija, niin sille maksetaan hyvin ja muuta. Siis se on jotenkin mennyt ihan showhun se koko homma. Et niinku, en mä tiedä, jotkuhan siitä tykkää ja tietenkin tavalliset ihmiset tykkää siitä, kun puhutaan sontaa ja muuta, mutta se, en mä tiedä, jotenkin mun suomalaiseen niinku ajatusmaailmaan se ei niinku vaan sovi, mutta... On vähän Suomeenkin tullut, niin tähän persooniin, jotka uskaltaa, mutta haluaa ilmaista itseään. No sanotaan, että siinä on paljon sellaisia hyviä, että olihan Halmellakin se, että 70% ihmisistä halusi nähdä, että saa selkää, 30% halusi nähdä, että se voittaa, että mökit oli täynnä. Että siinä on niin kuin paljon positiivista, mutta sitten taas se, että kun itse henkilökohtaisesti en ole, aina siis tykkään puhua paskaa, en mä sitä sano, mutta mä en ole sellainen, niin kuin, että mä haluaisin niin kuin jotenkin haukkuu vastustajaa tai psyykkaa tai mitä tahansa, että joo, siis voin mä lässyttää, mutta se, että en niinku halua lähteä sellaiseen niinku, mitä se nyt on sitten, stress-talkkiin tai niin muuta paskaa, niin se ei ole niinku se mun juttu. Että niinku, et jotenkin tuntuu, että UFC:ssä on vähän niinku menty jo sellaiseen saatana stand-up-komiikkaan, että sulla on vittu valmiit laput, että nyt alkoi se vittu Bispingin ja GSP vittu heti alkaa siis sillä niinku, että haukutaan ja en mä tiedä. Ei syö sen isolla lusikalla, tyytyväisiä, iloisia. Kuitenkin muistetaan, että ammattipaino on erittäin suosittua, niin sieltä on hyvä. No joo, mutta silti niin mun mielestä jotenkin kuuluu sit siihen. Et siellä on niin käsikirjoitukset siinä matsissa, niin mä ymmärrän, että siinä on käsikirjoitukset ja paskan puhumisestakin. Niin jotenkin se ei sit niin sovi UFC:hen, että kun siellä niin kumminkin niin otellaan oikeasti, niin mun mielestä sit se pitäisi olla niin jotenkin itseltä niin sekin. Et. Mutta aika harvahan meistä, jos ollaan niinku omia itseään, niin on semmosia, tiedäkö, niin ulospäin suuntautuneet, että pystyy puhumaan paskaa, niin sitten on se vähän hyvä, että sitten se apuu. No joo, mutta sitten taas mun mielestä se kuuluu siihen ammattipainiin ja se ei kuulu niinku ammattiurheiluun, vaikka siis toki ammattipainikin on ammattiurheiluun, mutta silti niinku se jotenkin enemmän se kuuluu niinku siihen hommaan kuin tähän hommaan, mutta siis se on vaan mun mielipide, että jokainen tykkää tietenkin eri asioista. Et monelle toi niinku iso Amerikka ja kaikki on niinku sellaisia niinku jotenkin hyviä juttuja. Mä en taas Amerikkaan haluaisi mennä. Jännä nähdä, että et miten se on tosissaan kasvattanut suosioon, miten se tulee vielä näiden vuosien suosioon kasvamaan, että mihin se, niinku sitten se raja vedetään, että koska alkaa niinku tulee sitä takaisin, vaan tiedätkö työntöä, että okei, nyt mennään liian pitkälle. Kyllä sitä jonkun verran on ollutkin sitä kritiikkiä jo, että just tuo mitä sä sanoit, että on aika niin kuin silleen yllättävän yleinen, että mielenkiintoista nähdä. Ja mielenkiintoista just se, että se mitä ensin UFC:ssä tehdään, niin sittenhän se valuu pikkuhiljaa alaspäin ja nyt Suomessa vähän jo. Ja tuntuu, että niin kuin koko ajan enemmän jengi alkaa sitä, että heitetään pientä piikkiä siihen ja saadaan siihen matsiin vähän semmoista jännitettä. Niin mielenkiintoista nähdä, kun se ei aina ollut mun mielestä. Että on ollut tietysti niitä juttuja, kyllähän niin kuin sunkin uralla on ollut jos jonkunlaista, mitä se tyynyn tuominen muuta oli silloin. nyt se on niinku vähän tekemässä comebackia. Joo. No joo, siis siinä on omia hyviä ja huonoja puolia. Jotenkin mä toivon vaan, ettei niinku mun kohdalla ei tossa. Et kun voi ottaa sit liian henkilökohtaisesti, niin ei jaksa. Niin. Urheilu-urheilu. Urheilu-urheilu. Jokainen on erilainen. Niinpä. Ja kaikenlaista siihen mahtuu. Eihän se nyt on niinku kenen silleen... Mun mielestä on kiva, että joissain matsissa vähän sitä, mutta ei se niinku liikaa. On se hyvä, että on myös sit sitä perinteistä. On. Joo, siis ei se haittaa, että joka illassa on vaikka niinku yhdet, ketkä haluaa puhua paskaa ja muut keskittyy olennaiseen. Niin just. Jollain sitä näkyvyyttä pitää saada. Et ei sellainen niinku hiljainen hissuttelukaan, että ei ikinä kommentoida missään mitään, niin ei sekään ole niinku hyvä.
Niin, kuitenkin muistaa, että ihmiset pitää saada sinne ostaa se lippu. Joo, nimenomaan, että jos on niinku ihan sellaista harmaata koko homma alusta asti, niin eihän sinne sitten kukaan tule. Mm. Et tota, jotainhan siellä pitää olla, mutta toki toivon, että mun ei tarvitse olla se, niinku, ketä puhuu jostain vastustajista paskaa. Ei kuulu mun toimenkuva. No, tähän loppuun mulla olisi aina tämä vakikysymys, mitä mä tykkään heittää. Eli, tosissaan tätäkin videoa nyt katsoo jamikuparempi.comin kautta. Mm. Paljon uuttakin väkeä, jotka ei ehkä näitä meidän aiempia keskustelut nähnyt. Niin minkälaisia terveisiä haluaisit lähettää Suomen kamppailuskenelle? No, hyviä terveisiä ja toivon, että tuutte kaikki katsomaan toukokuussa vapaaottelua Turkuun ja käytte katsomassa iltaan milloin missäkin, että koska tosiasia on, että ilman, että siellä on jengiä, niin jätkät ei saa rahaa ja matseja ei järjestetä ja UFC ei tule ikinä Suomeen, jos ei täällä niinku myydä niinku tollaisia paikallisia tapahtumia myydä täyteen. Ja sitten niinku, jos ei ole promoottorilla varaa tuoda jätkillä hyviä vastustajia, niin sitten ne ei ikinä pääse täällä mihinkään. Eli käykää katsomassa. Jyrki, niin ja eikö se niin mene, että vapaattelu on parasta paikalta? No, sanotaan, että vapaattelu on hyvä telkkarissakin, kun saa olla himas sohvalla ja tsiikaa sitä, mutta joo, siis onhan se ihan eri homma paikan päällä. Että toki riippuu, että mistä sun liput on, jos noin hattuhyllyllä niin, ja se joudut katsoa screeniltä, niin sit se on niin periaatteessa ihan se ja sama, että ostakaa hyviltä paikalta lippuja, niin vapaattelu on parasta livenä. Että. Siis toki se on niin tapahtumana aina todella hieno, jos on hyvin järjestetty tilaisuus. Nykyään ne alkaa olla. Nykyään rupeaa olemaan jo. Että se on siinä mielessä, että rupeaa, ei muuta kuin sinne katsomaan, että minkälaisia ne on. Jos se ei ole ikinä käynyt, niin eihän sitä ikinä tiedä, että minkälainen se on. Niinpä, että ottakaa tämän vuoden tavoitteeksi ainakin se, että jos et ole ennen käynyt, niin nyt käytte yhdessä. Mm. Joo, mäkin kävin viime vuoden kakeran siellä UFC:ssä, niin nythän mä oon menossa heti ensi viikonloppuna ja toisen kerran. Niinpä, joo. Siellähän suomalaisia on edustus. Joo, sen takia mä sinne meenkin, että kivaa se on mennä kannustaa omia jätkiä sinne, että ei muuten välttämättä olisi tullut niin lähettyä, mutta että jos paku ja maku nyt voittaisi, niin se olisi tietenkin hienoa, että se on aina, että jos ne voittaa ja pärjää, niin sitten on aina se pieni mahdollisuus, että se ei mene aina Tukholmaan. Niinpä. Että se tulisi joskus tuolla Hartwallillekin. Niin, ja suomalaisten menestys aina valuu alaspäin. Joo. Kiitos Toni tästä keskustelusta ja me keskustellaan uudelleen lähempänä matsia, ettei nyt odoteta vuotta taas. Joo. Kaikkea hyvää valmistautumiseen ja kaikkea hyvää treenaamiseen. Kiitos.